Herra, mitäs kuuluu? Ei, ei tässä mitään hikumuun. Entä rikki? Kaikki on sama. Aha. Kaikki on rutiini. Joo. Meillä on yksi raivaussaha, että oli 71 vuosi. Niin. Ja nyt ei mene käyntiin. On siellä ehkä jotakin pieni vika. Joo. Oli, toimi hyvin viime vuonna, sitten kun oli seisomassa yksi vuosi. Toinen heti meni käyntiin. Joo. Ja toinen ei. No pitäisikö se mahtuu. Joo. Ja bensa tarvitsee. Joo.